moi kaikki ihanat ihmiset, murmeliit, mitä teille kuuluu? Mä nyt lupasin tehdä teille tämän mun kodin esittelyvideon. Mä haluaisin myös esitellä mun ihanan jooga-asun. Mä ihan just kohta aloitan kuvaamaan joogavideoita ilman näitä sukkia. Ihanat lumikki ja 7 kääpiötä, leggingsit ja toppi. Oh jee, nää on vaan aika korkeet, että nää niinku tulee, ei näy napa. Eli tästä nyt alkaa. Mä oon laittanut nyt kynttilöitä tänne palamaan, koska kohta mä alan joogaamaan ja tekemään videoa. Mä tuun tänne ovelle, vaikka niitä näette. Tässä on mun olohuone kautta makuuhuone kautta joogastudio kautta kauneushoitola kautta kuvausstudio. Eli tuolla, tässä on mun sänky. Tuolla on mun ihana seinä. Wake up every morning with the thought that something wonderful is about to happen. Tää ei ihan toteudu mun kohdalla. Tää aamu oli tosi vaikea. Mulla oli tosi vihainen ja nälkäinen olo, kun mä heräsin. Ja suolalamppuja rakastan. Tässä on mun kameraviritykset, koska mulla ei edelleenkään ole sitä kamerajalustaa. Koska ne on kalliita. Ne on tosi kalliita. Ja en ole löytänyt käytettynä vielä semmoista. Enkä mä oikeastaan tiedä, saaks puhelimeen edes. No joo. Totally off the topic. Ikkuna. Ihanat kynttilät. Tää on mun ihana olohuone. Ah, siellä on mun kitara, jota mä en oo soittanut tarpeeksi. Aivan liian vähän olen soittanut kitaraa. Rakas kitarani. Siellä on pyykit kuivumassa tai lakanat. Sitten tullaan olohuoneesta pois. Täällä on eteinen. Siellä on ulko-ovi. Ja roskapussi, joka on menossa ulos. Naulakko. Sitten täällä on vessa ja suihku. Se on pyykinpesukone, ihan tavallinen. Pyyhkeet siellä ja vessan pönttö ja lavuaari, joka ei ole kovinkaan puhdas. Ja peilikaappi, ihan tavallinen. Sitten tullaan mun keittiöön. Keittiöön. Banaaneita, appelsiineja näkyy siellä. Siellä on lisää appelsiineja, vähän sipuleita, mun ihanat keittiöverhot, mun ihana kynttelikkö, mun ihanat banaanit. Siellä odottaa smoothieen menoa. Tämmöstä löysin tän pöydän ja tuolit käytettynä kans. Maksakohan 60 ja toi maksoi 6 euroa tää kynttelikkö. Verhot ostin kyllä uutena ja ne ompelin. Sitten on ihan tommonen perus jenkkikaappi. Tässä on Miikan äitin tekemä ihana tommonen keijukais, menninkäis kuvatus. Sitten täällä on mun keittiö. Siellä on porisemassa pakuritee. Sieltä on aamukaakao. Sitten on mun ihana blenderi, omniblendi. Instant pot, jossa mä teen niitä ihania papupatoja. Ja tuolla on pahvin keräyspiste. Lattiat ei ole mikään kauhean kivat, koska niissä on tommosia tahroja. Mut mä en kiinnitä niihin huomioon, vaan mä kiinnitän tähän kaikkein ihanaan vapauteen ja rauhaan, mitä täällä on. Ja sellainen koti mulla on. Vähän pimeetä, koska mulla ei ole täällä kohdasti mitään valoja. Olisi kiva nähdä, että näkin tai katsoa teitä silmiin, mutta on vähän vaikeet. Ja kiitos kun katsoit ja olet kiinnostunut. Ja tervetuloa joogaamaan mun kanssa. Mä alan nyt joogaamaan tekemään joogavideota. Nähdään siellä. Moikka! Mua.